päivää vaan kaikki uljaat taistelutoverini ja miksei myös muutkin ihmiset. Ensimmäinen lakkopäivä. Sujunut aika kivoissa merkeissä. Aamukahvit hyvän ystävän kanssa. Hierojalla kävin. Nyt on kuin uusi ihminen. Sitten kävin Mutkan keskustassa ja sitten hyvän ystävän luona vielä iltapäiväkahvit tähän päälle. Muistakaa tosiaan, älkää asioiko lakkokohteissa, sillä se on hyvä tapa antaa tuki lakkoileville työntekijöille tämän lakon aikana. Ei siinä mitään. Nähdään huomenna.